Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty pintapuolisesti vain väreilyä, mutta jälleen kerran pinnan alla sattuu ja tapahtuu pörssiyhtiöiden ihmeellisessä heterogeenisessä maailmassa. Yhdysvaltain dollari on suvainnut vahvistua viime aikoina reippahasti, millä on vaikutusta myös monen Suomi-firman tulokseen, jos merkittävä sivu myynnistä on dollareissa. Kannattaa huomioida. Tehokkaan markkinan teorian advokoilla ei ole ollut viime aikoina helppoa, kun osakkeita tuntuu liikuttavan kaikki muu paitsi fundamentit. Ajan hengestä saatiin hyvä esimerkki alkuviikosta, kun meemiosakkeen GameStopin hallituksen puheenjohtaja, aktivistisijoittaja Ryan Cohen twiittasi Ev ilams eva i. Siveyssyistä en käännä tuota lauserimpsua oikein päin, se on siis ihan englantia, sillä yritän pitää lippua korkealla näillä videoilla. Yhtä kaikki, sijoittajat desifroivat Cohenin tweetin palkitsemalla GameStopin usean prosentin kurssinousulla hetken aikaa. Pörsseissä on jälleen saavutettu eräs rajapyykki, sillä kasvuosakkeiden arvostus suhteessa arvoosakkeisiin ylitti teknokuplan huipun tason. Tässä siis verrataan Russell 1000 kasvu- sekä arvoindeksin EV Sales eli liikevaihtokertoimen eroa. Tuntuu ainakin henkilökohtaisesti siltä, että tahtomattakin nostan yhä useammin näillä videoilla yhtymäkohtia teknokuplaan, mutta yksinkertaisesti törmään niihin päivittäin ympärilläni, niin minkäs minä itselleni teen? Sijoittaja voi reagoida näihin merkkeihin monella tapaa. Yksi on sulkea silmänsä ja ostaa meemistonkseja, yrittäen immersoida itsensä takaisin nousumarkkinan euforiaan. Ja odottaa lisää Cohenin tai Elon Muskin twiittejä. Toinen on päinvastoin panikoitua ja myydä kaikki omat osakkeet ja istua käteisen päällä. Mutta ehkäpä tässäkin asiassa keskitien kulkeminen on paras vaihtoehto. Tuskin on väärin kuvailla markkinaa ainakin paikoitellen tällä hetkellä euforiseksi, mikä on hyvä syy olla itse varovainen. Mutta vaikka osassa markkinaa olisikin ylilyöntejä, ei se tarkoita, että ne omat huippuyhtiöt kannattaisi myydä. Eihän niiden bisnesajureihin vaikuta joku GameStopin hallituksen puheenjohtajan twiitti tai ilman liikevaihtoa pörräävien sähköautoyhtiöiden miljardiarvostus. Aina kannattaa miettiä omaa riskitasoa ja omaa riskinsietokykyä, jotta kestää heittelyä markkinalla suuntaan ja toiseen. Kunhan pysyy suunnilleen omassa sijoitussuunnitelmassa, muistuttaa itseään, mitä varten sitä oikein on hakemassa osakkeista tuottoa. Mainittakoon, että Inderesin seuraamasta noin 130 pörssiyhtiön poppoosta joukon mediaani PE-luku on 17 ja mediaani EV Sales on noin 1,5 ensi vuoden ennusteita katsoen. Mediaani on siis joukon keskimmäinen. Puolet porukasta on noita lukuja kalliimpia, puolet halvempia. Säntilliselle osakepoimijalle löytyy aina jotain herkkua pörssistä, kun jaksaa vähän penkoa. Positiivisia suosituksia meilläkin on edelleen yli 60% seuratuista firmoista, eli analyytikot ovat, sanoisin, varsin suosiollisissa tunnelmissa ottaa huomioon Inderesin yleensä suht konservatiivisen tyylin. Stagflaatioleirin jäsenet ovat jälleen saaneet kuumaa tervaa ja höyheniä niskaansa viime päivinä. Nopeasti kertauksena, stagflaatio viittaa siis talousympäristöön, jossa inflaatio pauhaa korkealla, mutta talouskasvu mörni tai kääntyy jopa negatiiviseksi. On totta, että korkomarkkina tuntuu olevan kummallisen nihkeä talouskasvun suhteen, sillä edes kuumana pauhaavassa jenkkitaloudessa pitkät korot eivät ole jaksaneet nousta inflaation tasolle, ainakaan vielä. Mutta viime aikojen talousdata puhuu väkivahvasta maailman taloudesta. Teot eivät aina vastaa puheita. Juuri kun viime videolla puhuin heikosta kuluttajaluottamuksesta Yhdysvalloissa, niin eikö sieltä tullut hävyttömän vahvaa vähittäismyyntidataa? Kulutuksessa ei ainakaan näy heikkoutta. Itse asiassa kompastuin Blummaan uutiskirjan kautta Ray Dalion poppoon tekemään tutkimukseen inflaation syistä. Tutkimus argumentoi, että vaikka tuotanto olisi korona-aikana jopa paisunut, niin kysyntä on kasvanut vielä voimakkaammin, kiitos massiivisen elvytyksen. Tämä poikkeaa isosti 70-luvun stagflaatiosta, missä tuotanto kosahti ja kysyntä pysyi ennallaan, mikä aiheutti isoja inflaatiopaineita. Talouden väkivahvuus on tietysti osakesijoittajalle hyvä uutinen. Se antaa hyville firmoille isoimman kakun, mistä leikata itselleen sitä tulosta. Toisaalta, kuten olen tainnut aiemminkin todeta, emme ole ainakaan taloussyklin alkuvaiheessa, vaan todennäköisemmin hyvinkin lämpimän kypsessä vaiheessa, kun kaikesta alkaa olla pulaa työvoimasta materiaaleihin. Tähänkin saattaa tulla helpotusta, kun firmat investoivat lisäkapasiteettiin, tuottavuus kasvaa ja julkinen elvytyshän on vähenemään päin jatkossa, aihe mistä puhutaan kohta lisää. Sen lisäksi on hyvä tiedostaa, että reseptikysynnän hillitsemiseen olisi keskuspankilta vallan ilmeinen eli koronnostot. Sekään ei yksin tapa nousumarkkinaa, mutta osakkeet ovat siitä lähtien omillaan. Mainitsin aiemmin näillä videoilla Atlantin Fedin GDP nyt-mittarin, joka näytti vaappuvan nollaan. Lähes heti videon jälkeen mittari elpyi ja nyt sekin ennakoi maailman suurimman talouden kasvavan jälleen. Tervettä vauhtia. Kaikki siis toistaiseksi hyvin talouskasvurintamalla.
Puhutaan tällä videolla elvytyksen hiipumisesta, mikä on hyvä huomioida, mutta se voi tosiaan vähentää inflaatiopaineita. Sitten vilkaistaan lyhyesti salkunhoitajan fiiliksiä markkinasta. Ne ovat härkämäisiä. Nyt lopuksi puhutaan uudesta sähköautoyhtiö Rivianista, joka on sijoittajan mielestä 130 miljardin dollarin arvoinen, vaikka yhtiö ei ole saanut vielä myytyä yhtäkään autoa. Ajan kuvaa. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Sijoittajat ovat nirsoja jakamaan huomiotaan useaan eri seikkaan taloudessa samaan aikaan. Ihmiset rakastavat yksinkertaistamista ja niinpä talouden tai pörssin liikkeitä selitetään usein keskuspankin toimilla. Valtava määrä energiaa menee keskuspankin tulevan politiikan arvailuun, milloin korkoja nostetaan tai milloin arvopaperin osto-ohjelmat skaalataan pois. Kuitenkin keskuspankki kaikessa mahtavuudessaan ja harmaudessaan on vain yksi narulla työntäjä taloudessa. Se ei voi pakottaa todellisia talouden toimijoita, eli ihmisiä, kuten sinä tai minä, tai yrityksiä, lainaamaan, kuluttamaan ja investoimaan. Se voi yrittää tehdä siitä helpompaa, mutta todelliseen taloudellisen aktiviteettiin keskuspankin valta on hyvin rajallinen. Sen sijaan meillä on taloudessa entiteetti, joka voi halutessaan kuumentaa tai kylmentää talouden. Se on valtio, joka voi lainata ja kuluttaa melko isolla mandaatilla ilman huolia huomisesta. Massiivinen talouspoliittinen elvytyshän on pääsyy, miksi pelätty koronakriisin lama jäi ohkaisemmaksi, kun talouden kokonaiskysyntä ei hyytynytkään. Samalla julkinen elvytys injektoi varallisuutta yksityiselle sektorille eli kotitalouksille, koska lopulta nuo elvytysrahat aina päätyvät mutkien kautta jonkun säästöiksi. Kuten olen aiemminkin vihjaissut, julkinen elvytys on harvoin ikuista, vaan hetken helpotuksen jälkeen alkaa vyön kiristys. Blummalla oli kasattu ennusteita eri talousalueista ja pääviesti on, että julkisen elvytyksen kasvuvaikutus on kääntymässä vastatuuleksi useissa isoissa talouksissa ensi vuonna. Älkää huoliko, kyllä valtiot siis edelleen velkaantuvat eli elvyttävät, mutta paljon vähemmissä määrin kuin tänä vuonna. Sitten elvytyksen suhteellinen myötätuuli taloudelle heikkenee. Valtioiden budjettejahan rukataan myös lennosta ja esimerkiksi juuri tänään Japani ilmoitti lisäelvytyksestä, mikä ei tietysti näy tässä näyttämässäni kuvaajassa. Ottaen huomioon tämän vallitsevan inflaatioriasen ja suht vahvana itsestään kasvavan talouden, ei vyön kiristys eri maissa ole lainkaan välttämättä huono asia. On vain hyvä tiedostaa osakesijoittajana, että samalla kun keskuspankkien politiikka on kiristymään päin, niin talouspolitiikka on myös palaamassa tiukimmille urille. Talouskasvuodotukset ovat kaikesta huolimatta edelleen vahvoja. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF ennustaa maailmantalouden kasvavan melkein 6% tänä vuonna ja ensi vuonna melkein 5%. Ennusteissa on tosin oletuksena takana, että elvyttäminen jatkuu vaikka pienemmällä vaihteella. Sen lisäksi pandemian aikana ainakin edellytyksiä tuottavuuden harppaukselle on luotu, kun työntekoa on digitalisoitu tai pakkodigitalisoitu ja teknologian hyödyntäminen on lisääntynyt. Roaring Twenties on ihan kutkuttava skenaario edelleen, kun haluaa katsoa maailmaa optimistin silmin. Bank of American globaalin salkuhoitajakyselyn perusteella salkuhoitajat ylipainottavat jenkkimarkkinaa eniten sitten vuoden 2013. Tämä ylipainotushan ei ole ollut suinkaan mikään pönttöidea, sillä pörssit ovat rapakon takana kehittyneet hävyttömän vahvasti suhteessa muuhun maailmaan viime vuosina tai viimeisen vuosikymmenen aikana. Suomi sijoittajallekaan sinne mufkea hajauttaminen ei ole suinkaan tolkuton idea, vaikka viime vuosina Helsingin pörssin yhtiövalikoima on lähtenyt mukavasti taas rikastumaan. Ylipäätään salkunhoitajan osakepaino on korkea, kuten se yleensä ottaen on aina heidän bisnes sijoittaa osakkeita eikä hillota käteistä. Tämä ei ole varsinaisesti kontraindikaattori, vaan salkunhoitajat reagoivat melko ketterästi markkinan heikkouteen. Tai sitten biljoonia rahamassoja heiluttavat salkkuveijarit heiluttelevat omilla liikkeillään koko markkinaa. Ensi vuonna salkuhoitajat uskovat kehittyvien markkinoiden sekä SP500 olevan parhaita paikkoja rahojen hilloamiseen. Inflaation taittumiseen uskoo yli puolet poppoista. Viimeisen parin vuoden valinnutta markkinatilannetta kuvaa mielestäni hyvin sijoittajan lyhyet sääntäilyt sinne tänne uusimman hypen perässä. Totta kai tämä ei tarkoita taaskaan koko markkinaa, mutta tämän tästä nousee uusia hypenimiä meemiosakkeista vetysektoriin ja spakkeihin. Keväällä esittelin lyhyesti näillä videoilla kiinalaista sähköautoyhtiö Evergrande New Energy Vehicle Groupia, jonka markkina-arvo kävi yli 80 miljardissa dollarissa, vaikka yhtiö ei osaa itse edes suunnitella sähköautoja, eikä ole saanut vielä yhtään autoa tuotantoon. No, tämä kupla räjähti nopeasti ja osake on pudonnut yli 90%. Ja kyllä, tämä sähköautofirma on sen pahamaineisen kiinteistöyhtiö Evergranden tuotos. Nyt pörssiin listautui Rivian-niminen sähköautoalustayhtiö. Yhtiön markkina-arvo on 130 miljardia dollaria ja liikevaihto pyöreät $0. Tästä herkullisesta kombinaatiosta sai harvinaisen veikeän kuvakaappauksen Blummalta. Rivianin yhtiöesite alkaa eeppisesti purposella eli tarkoituksen kertomisella tunteellisin keinoin.
Tänä päivänä ihmiskunta käyttää satojen miljoonien vuosien aikana maapallolle kumuloitunutta energiaa. Nämä varannot on yhtiön mukaan kulutettu jo parissa sukupolvessa ja samalla vapautamme niin paljon hiilidioksidia ilmakehään, että koko planeetan ja tulevien sukupolvien tulevaisuus on uhattuna. Ja tätä monimutkaista haastetta Rivian on seikkailumielellä ratkaisemassa. Sitten alkaa harmaat löpinät itse sähköautobisneksestä. Yhtiö maalailee, että sen kokonaismarkkinapotentiaali on huikeat 9 000 miljardia $, kun lasketaan sähköautojen myynnin päälle kaikki digikilkkeet ja palvelut. Rivianin arvostus näyttää maanisen hurjalta, etenkin ottaen huomioon, kuinka vaikeaa ison autotuotannon ylösajo on. Eikä sijoittajat tiedä edes, miten Rivian pärjää, kun se oikeasti alkaa toimittamaan automallejaan. Esikuva Teslalla on kestänyt vuosia rakentaa oma huippubisneksensä, eikä matkan varrelta ole puuttunut draaman käänteitä. Teslahan sai massiivista etua siitä, että se oli aikaisin liikkeelle. Se lähti liikkeelle premium-malleilla vähemmän kilpailulla markkinalla, missä se ei kiinnittänyt aluksi hirveästi isoja kilpailijoiden huomiota, ja sen vuosien tappioitahan helpotti päästöoikeuksien myynti. Tätä etua Rivianilla ei ole, vaan Rivian haastaa lähes suoraan kokeneita autovalmistajia avolava-autokategoriassa. No, ainakaan komponenttipula ei ole riasa, koska autoja tuotetaan vielä niin vähän. En toki halua aliarvioida aloittelevaa disruptoivaa bisnestä, mutta sijoittajat tuntuvat näkemään yhtiön jo selkeänä voittajana ennen kuin ensimmäinenkään auto on päässyt asiakkaan käsiin. On tosi mukavaa, että markkina antaa avokätisesti resursseja yhtiöille, jotka yrittävät ehkä vähän parantaa maailmaa ainakin virallisesti ja disruptoida noita vanhoja etabloituneita toimijoita. Silti yleensä kun alkuvaiheyhtiö vasta yrittää päästä saada liiketoimintaa liikkeelle, niin tavallaan sijoittajat yleensä vaatii, että tuotto-odotus osakkeesta on tosi kova. Ehkä jengi ajattelee nyt, että tämä on jo Tesla-arvon ja 10-kertaistuminen on edessä, mutta no, aika näyttää. Autoala on ollut läpi historiansa omistaja-arvoa heikosti tuottava ja on vielä kysymysmerkki, pystyykö edes Tesla tai muut sähköautodisruptoijat murtamaan tämän alan heikon kannattavuuden uusilla liiketoimintamalleillaan ilman, että kilpailu lopulta syö katteet. Inderes.fi löytyy tänään muun muassa Marinen makroa, missä aiheena dollari, sen vahvistuminen ja dollarin asema reservivaluuttana. Sen lisäksi löytyy muun muassa yhteenvetoa tuloskaudesta. Kiitän videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.